No niin, hyvää huomenta vaan kaikille. Tällä kertaa olisi luvassa tämän pienemmän Polariksen kylmäkäynnistelyvideo. Eli tää on tosiaan tällainen 550 kaksitahtimoottorilla varustettu kaasaripeli. Eli se tuo vähän omat ongelmansa siihen käynnistämiseen, mutta kyllä tää yllättävän hyvin lähtee kaasaripeliksi. Sieltä vaan kannattaa vähän putsailla näin. Ja tostakin vielä. Katsotaan, siellä on vielä polttoainetta. Sitten vaan ryyppy tosta ylös ja kannattaa muistaa tappukatka sielläkin ylös ja testata vähän, että kaasu ei ole jumissa. Se ei ole, eli nyt se voi koittaa laittaa käyntiin tästä. Aika nätisti lähti käyntiin. Kehrää kuin pieni kissa.